kerinyt. Jaha, sitten se on muuten, sulla on hommaa. Tiedätkö sä mitä sä viet tonne kohta? Ei tarvinnut, mä oot ihan varma, että lähtee akkukärryjen kanssa tonne keskelle. Ei se mua tullut kiusaa kuin tuota lamppua. Sen pitäisi toimia kuulemma ihan niinku vaihtaa väriä vaan äänen mukaan, mutta kyllä ne nyt silleen, että joku menettää ne itselleen toiseen kertaan. Löytyy pakkikin. Katsotaan kuinka Neso tossa käy tää homma sepyn pikkuhohtoilla.
Suomi sanoo, että... Thank you.
niinku todella niinku paljon. Mitä tähän laitetaan? Stop.